Hillitön. Beba. Moi, kuli moi. Mä nyt tällaisen pienen videoinfopätkäsen laitan tähän näin, että mulla on toinen kanava myös tämän lisäksi. Eli se on semmonen projekti, vlog, eli siellä alkaa tulemaan videoita ehkä ensi viikon puolella. Eli se on Mepan projekti, vlog. Monet saattaa löytää sen, jos haluaa, mutta ei ole pakko, koska se ei kaikkea välttämättä kiinnosta. Mutta kerron siitä sitten siellä sen puolella olevassa. Mitä? Joo, anyways. Ja ensi viikolla tapahtuu muutakin, että lähdetään varmaan Tampereelle, jos saadaan nyt funtsittua kaikki. Mä olen tätä jakanut jo monessa videossa, mutta anyways, siitä tulee kans infoa lähemmin. Ja vähän haikeet fiilikset on tässä ollut tämän päivän aikana, että on tullut itkettyä aika lailla ja silleen varmaan moni on jo tietoinen asiasta. Elikkä eräs tubettaja on menehtynyt eilen 29. päivä. Kyllä. Ja ajattelin muistaa häntä hiljentymällä ja laittamalla kynttilät palaamaan. Että kroovipappa, terveisiä sinne taivaaseen. Mutta ei mulla varmaan muuta. Ensi viikolla varmaan tulee video tai viikonlopun aikana. Sen näkee sitten. Hiljentykää kaikki muistamaan kroovipappa. Sateisiin sua ilman jää.